on Vapauden kadulla sijaitseva monitoimitila yksityistilaisuuksiin. Tiedustele meiltä lisää. No niin, moikka kaikki. Se on päällä. Joo. Me saatiin tänään vieraaksi DJ Neon. Moikka. Moikka. Niin, meidän urat on, mennään niinku taas tälleen ristiin rastiin. Mennään ihan miten päin vaan. Joo, niin mulla on sellainen mielikuva, että me ollaan pari kertaa soittu samaan aikaan jossain. Yksi on ainakin Lepakko, mutta siellä soitti muistaakseni kaikki, jotka on kutsunut itseänsä DJ:ksi. Ne oli sellaiset illuusionin bileet. Joo, se on ollut siellä paljon jengiä. Joo, no joo. Ja sitten mun mielestä mä oon joskus toistekin, muistaisit sä, että me oltais soitettu samalla keikolla? Muistaisin, mutta en mä kyllä muista, että mikähän se on se tapahtuma ollut. Joo, meillä on sama ongelma. Sama ongelma. Niin. Joo, okei. Mennään siitä eteenpäin. Sä oot Helsingissä, eiks näin? Nykyään Porissa. Porilainen. Siis Helsingissä asuin. Voidaanko me vaihtaa haastateltavaa? Okei. Siellä asuin 41 vuotta ja nyt sit Porissa. No ilmankos me ei sit olla, koska mäkin oon soittanut Lahdessa, niin me ollaan pistokeikkoja tehty Helsinkiin sitten. Mutta mä muistan, että sä soitit semmoista silloin kun mä kuulin, niin semmoista vähän pehmeämpää teknotransea. Onks mä väärässä? Kyllä se pikkasen, kun kyllä mä oon ihan alusta saakka soittanut semmoista niinku kovempaa transea. Siis tää on nimenomaan semmonen keikka, minkä mä oon kuullut, että sä oot soittanut semmoista vähän pehmeämpää. Siis mutta oon mä soittanut jotain niinku spesiaali, vähän pehmeämpiä settejä, mutta kyllä pääasiallisesti aina niin. rankempaa. Täällä on varmaan semmosia kuulijoita, ketkä ei tunne sua, niin voit sä kertoa kuinka kauan sä oot soittanut esimerkiksi? Joo, eli vois lähteä siitä, että siis ensimmäisimpiä keikkoja mä oon tehnyt vuonna 1994 nuorisotaloille, eli 25 vuotta sitten. Mutta sitten säännöllisesti vuodesta 1999 lähtien, eikä 20 vuotta, koska silloin me järkättiin meidän sädepileet. Me järkättiin silloin meidän sädepileet siihen saumaan, kun Suomessa ei muuten rankempaa musaa missään bileissä kuulu. Ja me haluttiin jätkien kanssa sitä, ja olisi silloin naisiakin, ei pelkkiä jätkiä. Niin haluttiin silloin, että tuli semmoista musaa bileissä, mitä me halutaan tanssia. Ja kukaan ei soittanut semmoista. Me järkettiin itse siitä bileet, jotta tulisi semmoista musaa, mitä me halutaan tanssia. Ja sitten ei meidän ollut tarkoitus koskaan, että me oltaisiin mitään DJ:tä, vaan haluttiin vain järkkää bileet. Mutta sitten, kun kukaan muu ei soittanut semmoista, niin me soitettiin semmoista. Ja sitten se sana jostain syystä kiiri, ja sitten muut bilejärkkärit alkoi kysymään, että voitko soittaa meidänkin bileisiin. Sitten se vähän niin kuin lähti siitä. Onko toi säde niin kuin kollektiivi? Joo, eikä meitä on siinä on ollut perustajajäseniä, niin kuin minä, Proteus,
Tritoni, Friikki, ketkä on vieläkin mukana. Sitten siinä on nykyään uusia, siinä on vaihtunut osittain. Että nyt siinä on Trapaa ja siinä on Jonea ja siinä on vaikka ketään mukaan nykyään, mutta tavallaan perusteen jäsenet on noin, ketkä on nyt enää mukana. Okidoki, siis ihana kuulla toi. Ja siis säde on ihan siis semmonen, mulla on sen takia meidän sädetatuointi täällä molemmissa käsissä, eli tää on meidän logo, tää silmä, mikä katsoo. Nyt sun pitäisi varmaan näyttää tonne kameraan, mutta ei se varmaan näy. Mutta se mulla on molemmissa käsissä se, sen takia, että se on niin iso juttu mun DJ-uralla ollut se säde. Hieno homma ja ihana kuulla tuollainen tarina tuosta pohjalta, koska meillähän on ollut Proteuksen faija on mun ystävä, tai siis ikävä kyllä menehtynyt, rest in peace, mutta Proteushan on kans niinku noin Finertsin tyypit kanssa. Kyllä. Mut ne on vissiin tullut kyllä teidän jälkeen, koska ne on niin nuoria tyyppejä. Joo, on ne tunne jälkeen. Siis verrattuna siihen. Joo, kyllä. Mä soitin siihen aikaan, mitä puhut, 94? Joo, silloin mun ensimmäiset. Joo. Niin mä soitin silloin sellaista hollantihouseja. Joo, okei. Okay. Ja noin poispäin, niin se oli kans tosi mielenkiintoista aikaa. Lahti oli ihan sekaisin siitä musiikista silloin. Kyllä. Mutta ja mä soitin kyllä itekin. Puhutaan siis toivottavasti molemmista meistä. Joo, totta kai puhutaan. Niin silloin teknoa mä aloin soittaa jo. Acidi 88 ja siitä sitten eteenpäin. Sitten kun Varppi tuli Elefon, niin sitten teknoa ja kaikkea. Kunnon klassikko-soundi. Joo, siis kaikki vihas mua täällä niinku normaali baarikansa, kun mä väkisin vaan tumppasin. Niin. Mutta se oli uutta musaa silloin. Oli ja vierasta ja ihmeellistä. Ja sitten jos miettii, että ei, niin sanotusti tämä hauska lause, että nykypäivän jonnet ei muista tuommoista, ne ei edes tiedä mitä on Acidi vuonna 88. Niin. Että on muuttunut musamaailma tosi paljon. Mä oon koittanut varoa sanomasta kellekään nuoremmalle tyypille, että mitä mä sanoin ja niin kuin näinhän mä tiesin, että tämä tulee menemään ja mä vaan yritän pitää turpani kiinni noista asioista. Mutta voiko sä sieltä ihan alkuajoista niin kertoa jotain biisejä, mistä tykkäisit kaikista eniten, eli minkä biisien kautta sä tulit sinne? Joo, kummassa. Siitä kun mä oon alkanut kuuntelemaan konemusaa vai siitä kun mä oon alkanut soittaa musaa? Mun mielestä sä voit vastata molempiin. Joo. No siis siitä kun mä oon alkanut kuuntelemaan konemusaa, niin se lähti siitä, että mä kuuntelin 80-luvulla Jarrea tosi paljon. Joo. Synthesisaattorin musaa. Jean-Michel Jarre. Ja se on mulle ihan semmoinen legenda. Ja en kuunnellut silloin niin paljon Kraftwerkia, mutta niinku, lähinnä Jarre. Ja mä ihastuin Jarren siihen äänimaailmaan. Ja sitten se oli luontevaa, että koska mä tykkäsin syntetisaattorin musiikista, niin sitten 90-luvun alussa 91, 92, niin mä kuuntelin Radio Mafiasta Beatbox-ohjelmaa, mikä tuli silloin. Ja siellä soittiin sitten niinku teknoa. Ja sitten mä huomasin, että mä tykkään tosi paljon tässä musasta, koska tässä on sitä samaa syntetisaattorin maailmaa, mutta tässä on bassot myös. Koska Jarreilla ei paljon ole, se on enemmän semmoista ambient-maailmaa. Niin tavallaan tykkäsin tosi paljon siitä ja sitten tavallaan tosi nopeasti tykästyin siihen. Mä muistan, että 92 vuonna, kun kuulin ensimmäisen kerran radiosta Vespamin Mayday Anthemin, niin sitten sen jälkeen mun sielu oli myyty konemusiikille ja se ei ennen kuolemaa lähde pois. Mä soitin sitäkin vielä ja sitten mä soitin Tronsea siihen johonkin 90-luvun alkupuolta vielä, kun se oli niinku mun mielestä elävää. Joo, ja se oli semmoista. Se muuttui semmoisesta ymttäkä jutuksi, vaikkakin niinku tuosta teknosta kun puhuttiin, niin Jarrehan tekee sellaista valtavan suurta äänimaistua. Kyllä. Ja sitten taas tekno on sellaista vähän minimaalisempaa, hypnoottista. Niin siitähän nämä on varmaan syntynyt. Joo, kyllä. Siis Kraftwerkki tietenkin. Niin, mulla on 2 isosiskoa, niin mä oon Kraftwerkkia kuunnellut pienenä ja kotona. On tosi legenda Kraftwerkki. Totta kai. Soitatko sä niinku minkälaista nyt tänä päivänä? No siis mä oon tavallaan ollut uskollinen sille mun linjalle, eli siitä missä mä oon lähtenyt silloin 99 tai 94kin, niin kyllä mä soitan, että mun pääasiallinen soundi on niinku hard trance, että se hard trance tarkoittaa sitä, että silloin siinä on kovat bassorummut, siinä on voimakkaat melodiat
Siinä voi olla jotain vokaalia, mutta se on nättiä melodiaa tai energistä melodiaa, mutta se hard-trance sana tulee siitä, että se on energistä, se on voimakasta. Niin sitä mä soitan vieläkin. Mä soitan vähän uudempaa hard-trancea, koska sitä tehdään vieläkin. Ja mä itsekin teen sitä. Just sillä, mutta mä teen myös semmoista, että se mitä mä teen nykyäänkin, kun mä teen sitä hard-trancea, niin mä pyrin tavallaan kunnioittamaan niitä vanhoja juuria tavallaan, että mä en pyri tekemään, enkä halukaan tehdä missään nimessä mitään tämän päivän, mikä muistuttaisi just tätä tämän päivän sitä musaa, mikä soi nyt muualla. Eli mä haluan tehdä kumminkin tämän päivän soundeilla, mutta kunnioittaa sitä vanhaa. Sen takia esimerkiksi mun biisirakenteet on semmosia, että biisit voi kestää 8 minuuttia, niin ei kestä 3 minuuttia, niin kuin nykypäivän biisit usein kestää. Paitsi underground-biisit. En mä oo tiennyt, että nykypäivän tehdään niin lyhyt biisejä. No ne tekee ihan superlyhyitä. Joo, no Joo. sit on pakko Mites olla. Popeda? Popeda klassikko. Kova. Itse asiassa Eppu Normaalin tyypithän on tehnyt erittäin underground. Joo, niin kyllä, joo. Mutta jos miettii niin tavallaan, että niinku, jos miettii vaikka 20 vuotta taaksepäin, niin silloinkin kun tuli jotain transebiisejä, mitkä soi tavallaan myös listoilla, vaikka ei puhutakaan niin sanotusti populaarimusiikista, mutta puhutaan musiikki-ilmiöstä, niin silloin nekin biisit kesti, tietenkin se listaversio kesti 4 minuuttia, mutta se alkuperäinen versio kesti 7-8 minuuttia. Joo, ja sittenhän nämä kaikki hitit, mitä tuli, mulle tulee heti toi Nailin and Kanein Beach Boy. Joo, kyllä. Niin siihen, ja sitten Too Unlimitedin Get Ready for This, Joo. siinä ei ollut alun perin vokaaleja. Eikö oli siinä Get Ready for This, Niin. ja Snapin Powerissa Joo. ei ollut alun perin, se oli instrumentaali. Joo. Niin sit kun biisi tuli hitiksi, tuottaja huutaa tuolta jotain. Mites East 70? Niin on. Klassikko. Joo, Kyllä. siis niin, mä ikävä kyllä nyt en omista, mutta niinku East 70, niin se siinä yhdessä biisissä oli siinä Maxissa ihan järkyttävä Kyllä. versio. Joo. Mutta tavallaan, että jos miettii, että vaikka 20 vuotta sitten, kun tuli jotain transebiisejä, mitkä oli niin sanottuja hittejä, vaikka ne ei ole mitään populaarihittejä, mutta on hittejä, niin nykypäivän transebiisit voi kestää 5 minuuttia, 4 minuuttia. Se on ihan naurettavaa mun mielestä, koska transen mun mielestä perusidea on se, että se kehittyy pikkuhiljaa. Joo, eihän sitä silloin voi, että 4 minuutissa ehdittikin ja transe. 4 minuutissa on vähän niin kuin sama kuin sä kävisit vessassa ja teet kaikki tarpeet kerralla minuutissa. Niin tavallaan se, että mä tykkään siitä ideasta, että on erilaista musaa ja sitten niissä erilaisuuksissa voidaan poiketa. Sen takia mä tykkään, että transiskin voidaan mennä sitten vaikka 9 minuuttia eikä mihinkään 4 minuuttia. Mitä mieltä sä oot siitä, mistä niinku, nykynuoriso tykkää? Kun täällähän on hirveästi tällaisia hittikonemusatekijöitä. Joo, no sanotaan näin, että se mikä mun mielestä on nykymusassa on semmoinen, mihin mä oon pettynyt, on se, että tehdään samantyylistä musaa todella paljon, samoilla menetelmillä, samoilla soundeilla. Niin siis käytännössä samaa biisiä tehdään uudelleen. Niin ja samantyylistä, että tavallaan se, että jos niin kuin puhut tuossa vuonna, että 92-93 puhut noista kaikista vanhoista biiseistä, niin jos miettii, että 90-luvun alussa, kun on tehty transea 92-95, niin voi olla, että tuli esimerkiksi samat levyyhtiöiltä tuli niin kuin 20 eri tuottajaa, ja ne oli kaikki aivan ihan erityyppisiä transebiisejä. Ja nykyään kun sä kuuntelet tätä nykypäivän musaa, niin ne on tosi samantyylisiä. Okei, transessa ei kaikki ole samantyylistä, eikä hard-transessa, eikä tommosessa, mutta sanotaan, että jos kuuntelee nykypäivän sitä musaa, mikä luokitellaan konemusaksi, mutta silti soi radiossa tai hiteissä tai listoilla, se on todella samantyylistä. Samat naisen vouvatukset ja samat melodiasoundit ja samat esimerkiksi hardstylissa, niin se toistaa vähän itteensä, että iloinen melodia ja samanlainen kikki koko ajan, niin tavallaan se on vähän niin kuin mun mielestä semmoista, mä en niin kuin ymmärrä, miksi tehdä, kun kone mahdollistaa, että sulla on rajattomat mahdollisuudet. Se on vähän surullista, koska siihen mä oon pettynyt. Varsinkin kun sulla on niinku mahdollisuudet tehdä mitä niin, vaan, mutta kyllä. Ilmeisesti se on turvallisempaa tehdä sellainen, minkä kaikki ottaa saman tien vastaan. Se on turvallisempaa, ja jos miettii, että hardstylekin on ollut niinku, no nyt varmaan pieni laskusuhdanne, mutta sanotaan näin, että se on ollut pitkään jo semmoista niin sanottua suosittua musaa, niin sun on helpompi päästä sit eteenpäin, kun sä teet semmoista samantyyppistä, mitä kaikki muutkin tekee, niin jengi tykkää siitä. Joo, siis mä olen täsmälleen samaa mieltä, koska niin kuin esimerkiksi
Mä puhun taas omasta elämästä, niin mä oon tehnyt muutamallakin eri nimellä, niin mä teen vähän sellaista erilaista. Joo, niin kyllä. Niitä mun biisejä ei ole kukaan muu tehnyt koskaan. Niin. Niin mä tykkäisin, että ihmiset tekisi enemmän kanssa semmoista. Niin kyllä, ja sitten jos miettii vielä se, että ei silloin, me ei voida aina mun mielestä verrata siihen, mitä on ollut ennen ja mitä on nyt, koska se, miten se musiikki oli 90-luvun alussa tai 90-luvun puolesvälissä, konemusiikki ja kaikki teki niinku tavallaan läpimurtoa ja kaikkea muuta, me ei voida elää uudelleen sitä samaa aikaa, koska nyt aika on kohta 30 vuotta eteenpäin. Meidän on pakko elää tätä aikaa, mutta tarkoittaako se sitä, että nykyajan pitää muuttaa asioita niin paljon, että me mennään niinku yhtä polkua pitkin? Mun mielestä ei sen tarvitse tarkoittaa sitä. Et mä tykkäsin siitä, kun artistit ei tehnyt musaa sen mielessä, että mä haluan menestyä, vaan ne teki sillä periaatteella, mä haluan, että tää on hyvä biisi. Onneksi niitä on vielä vähän. Niin, kuitenkin. kyllä on, joo. Ei missään nimessä kaikki ole. Joo, se vaatii vaan silleen tutkimista. Niin, kyllä. Että on noita hienoja artisteja, On, jotka tosi ei paljon. Niin käskettiin. Kyllä, joo, kyllä, on. Sä teet siis itsekin musiikkia. Joo. Nyt sulla olisi mahdollisuus sanoa tolle, että mistä sua voi kuunnella. No siis mun biisejä on Spotifyssa, on YouTubessa, on Google Playssä, on Amazonissa, on kaikissa MP3-storeissa, eli Beatportia, Juno-downloadit ja kaikki. Onko se niinku DJ Neon nimellä vai Märät Haalarit vai miten se meni? Kyllä se voisi olla märät haalaritkin, mutta sitten se olisi silleen, että mä tekisin semmoista ylipitsattua räppi-HC:ta, missä se suomalainen räppi on pizzattu tikutakus. Mutta kun se ei ole vielä märät haalarit nimellä, niin jo DJ Neon nimellä, mutta sitten kun löytyy muitakin DJ Neoneja, niin sitten jos tietää yksi biisin nimi, niin sitten se alkaa tarjoa niitä muita. Mutta jos katsoo tuolta YouTubesta DJ Neon nimellä ja pistää vaikka sinne Der Zeitgeist tai Die Energie tai Transformi tai Tribute niin sitten se alkaa tarjoa niitä muita, mitkä on mun biisejä, koska on muita DJ Neoneja, mutta ne ei tee samaa musaa, ne tekee housea ja elektroa. Mistä sun nimi tuli? Siis DJ-nimi. Se tuli näistä, eli mä tykkään neoväreistä sen takia, että se kuvastaa mun luonnetta. Mä oon energinen, mä oon iloinen, mä oon positiivinen ja nämä antaa semmoista energiaa ja virtaa, kun on värejä elämässä, että muuten mä en pukeudu kuin periaatteessa tärkeisiin tilaisuuksiin ja hautajaisiin mustiin. Muuten tykkään väreistä. Meillä on tullut chattiin kysymys. Antaa paukku. Onko skene oikeasti muuttunut? Koska musta tuntuu, että samat Jannet tekee edelleen samaa tavaraa omalla tyylillä kuin Ysäriltä. Joo. 2K-alulta, eli vuosituhannen vaihteesta. Joo, no nyt olisi kiva tietenkin kuulla, että mitkä Jannut. Että totta se on, että osa tekeekin omalla tyylillään, mutta on osa, sitten jos puhutaan Suomen ulkopuolella, ketkä ei tee todellakaan enää omalla tyylillään. Sanotaan hyvä esimerkki Tiesto, kuka teki todella kovaa transea melkein 15 vuotta. Ja nykyään hän tekee EDMää, mikä on aivan paskaa. Hän on niinku tavallaan myynyt sen transen pois, ei hän tee semmoista. Pystyykö hän palaa juurille? Uskotko, että on semmoista mahdollisuutta, että pystyisi niinku tekemään vielä joku paluu, vai onko se niinku se on hypännyt kaivoon ja sieltä ylös päästä? Siis se vähän riippuu sillä, mitä hän hakee. Mä uskon, että hän nyt hakee, hän sai hyvin jo rahaa, kun hän teki transeekin, mutta transe ei koskaan voi olla mun mielestä ihan niin suosittua kuin se, mikä soi joka baarissa ympäri maailmaa. Koska se ei vaan ole semmoista musiikkia. Ja on sen takia, kun hän siirtyi tähän 128 ppm, 120 ppm EDM ja laittaa sinne äijävokaalit, sitä soi joka puolella maailmassa. Kitaraa. Niin. Ja mandoliini ja saatana vittu simpanssi ja ihan mitä vaan. Niin, siis näähän kävi aika monellekin tolle staralle, ketkä nousi, niin ne halus vaan tulla vielä suosituksi. Niin, kyllä. Siis periaatteessa on ihmisen luonteessa, että haluaa menestyä. Ja sitten on periaatteessa luonteessa, että haluaa tulla kuulluksi. Se on ihan ymmärrettävää. Mutta tavallaan se, että sit jossain vaiheessa se on just se, sun pitää tehdä vähän jakoa. Voitko sä tehdä omaa juttua tai niin sanottu undergroundia tai jotain muuta. Ja voitko sä samalla olla se suosituin. Niin se on erittäin harvinaista, että sä voit nämä yhdistää. Mulla on heti yksi nimi laittaa sulle, Apex Twin. Joo,
Kyllä, mutta... ei tule koskaan änkeen naamaa väkisin mitään. Ei, joo. Ja hän on suosittu... On sitä änkeen naamansa joka paikkaan. Niin. Nimenomaan juuri näin. Ainoa, joka ei halua änkeen naamaa joka paikkaan, jonka naama on joka paikassa, mitä se tekee. Se on tavallaan mun mielestä se pointti, että mitä sä haluat olla. Ja sitten täytyy tehdä jossain vaiheessa, jos sä haluat vaikka olla niinku, että sä teet musiikkia stressittömästi, sulla ei ole stressiä eikä kiirettä, niin sit sä et voi myöskään olla jollain labelillä, kuka määrittää sulle aikatauluja, tai sä et voi olla sanonut, että mä teen nyt vuoden loppuun asti, niin mut tulee albumi, koska sit sun on pakko tehdä. Tai sit jos sä oot jossain lafkalla, kuka sanoo, että hei, sun edellinen sinkku myy hyvin, nyt on 2 kuukautta aikaa tehdä uusi, tai muuten sä täältä pois lennät, se stressi ja se aika ja kaikki on jo tossa valmiina. Mut jos sä teet vapaamuotoisesti ja sä et ilmoita kellekään, etkä ole missään sainattuna, niin sä oot ihan vapaasti ja silloin sä et ole stressittömästi. Sun täytyy tehdä jossain vaiheessa jotain valintaa, kun kaikkea ei voi saada mun mielestä. Mulla on omasta elämästä tosta hyvä esimerkki. Tiedätkö sä Laurent Garnierin ja F-Com-levyyhtiö, mikä Hulkkosen Jorki on tehnyt musiikkia, niin mä lähetin sille kerran demon. Niin sanoi, että tää julkaistaan, teet toinen biisi, niin saadaan vinyli. Okei. En tehnyt. Okei. Mm-hmm. Et sit kuitenkin sille mä pelästyin jotenkin, että oho. Se on itse asiassa just toi biisi, mikä tässä on tän ohjelman tunnelma. Mikä siinä oli se, että miksi et sä tehnyt? En mä jotenkin osaa tehdä 2 samanlaista biisiä peräkkäin. Mutta entäs se toinen sulla ihan erilainen? No en mä tiedä, mulla oli päässä vikaa. En tehnyt. Ei se päässä vikaa ole. Onhan. Puhutaan sinusta. Se ei vaan välttämättä on erilaisia tilanteita ja sitten aina jälkeenpäin ajateltuna totta kai niitä voi nähdä eri tavalla, mutta mä uskon siihen, että me tehdään ne päätökset sillä tiedolla, mikä meillä on sillä hetkellä ja se on oikea päätös sillä hetkellä. Myöhemmin me voidaan ajatella jotain muuta, mutta sitten se on vähän myöhäistä, kun se tilanne oli jo silloin, että me ei voida tietää enempää kuin se, mitä me tiedetään just nyt. Hieno idea tästä on esimerkiksi todisteena niin kuin toinen juttu, mutta nykyään kun pystyy julkaisemaan myöskin digitaalisena, niin olin tehnyt joskus 2000, mitähän se oli, 2 tai 2004 yhden biisin, joka oli mun mielestä ihan kiva. Ja sitten mä 2016 lähetin sen sellaiseen norjalaiseen levyyhtiöön kuin Walking Disco Records, niin ne julkaisi sen saman tien. No niin. Niin, mutta siis ajattelin kuinka kauan aikaa mä olin kuitenkin itse tutkinut ja sitten mä aina kerran vuodessa käyn kuuntelemaan sellaisia, mitä on tullut tehtyä. Joo. Sit niistä on useimmat, niin mä en vaan siis ole niin hyvä biisin tekijä, että niissä on aina joku vika. Niin sun mielestä? Niin. Mut onks muiden mielestä? No kyllä moni sanoo, että ne käy kuuntelee, mutta niinku, en mä tiedä, kun mä en ole muusikko. Ja sitten okei, mulla on muusikko ollut avustamassa ja mä oon ollut avustamassa muusikkoja, niin en mä vaan jotenkin, sit kun mä saan sen biisin, niissä on kaikissa helvetin hyvä joku idis. Mutta en mä sit osaa niitä tehdä loppuun asti, että niistä tulisi niinku tollaista niinku maailman parasta. Siis kyllähän mullakin on silleen, että mä käytän engineeraajaa apuna, että tavallaan et mä saan sen laadun pysymään semmosena, mutta kaikki mun biisit on täysin mun idealta ja mä oon määrittänyt jokaisen sekunnin, miten se pitää tehdä. Mä käytän engineerausapua siihen, koska mäkään en osaa sitä loppuhiomista tai sitä kunnolla säätää siihen muotoon, mihin mä haluaisin, kun mä tiedän, minkälaista laatu pitää olla, mihin mä oon tyytyväinen. Aivan, siitä tuleekin aina ongelma. Siis jokaisella muusikolla, joka tekee yksin, niin pitäisi olla yksi sellainen kusipää siinä sun takana. Kuka kuuntelee? Joka on siinä nujatoilissa ja polttaa sikaaria ja sanoo, että ei noin. Mut silti antaa sun tehdä sen, mitä sä teet. Niin, joo. Niin, eikö tää ole totta? Joo, siis kyllä se yleensä se on ehkä, jos miettii siis niinku artistia, kyllä se itse sopii DJ-maailmaakin, koska se on vähän niinku sen ihmisluonteinen kysymys, että ootko sä niinku tavallaan kuinka tarkka tai ootko sä perfektionisti. Ja sanotaan, jos sä oot jompaa kumpaa niistä, niin voi olla, että se DJ tai se artistiura on vähän vaikeampaa, koska sit sä tavallaan vaadit itseltäsi liikoja, vaikkei sun tarttis. Että tavallaan mä oon ainakin huomannut sen, että on hyvä ominaisuus, jos pystyy sanoa, että hei,
tää biisi on nyt valmis. Mä en enää hiosta. Antaa olla. Nyt se on tässä. Mä oon tyytyväinen. Koska sit se on joskus tyytyväinen. Muuten se on ikuisuustie tavallaan. Mä muutan vielä tän saudin. Jätän. Ja sit se ei ole enää sama biisi. Ei, sit se on ihan eri biisi. Sä et enää muista mistä lähit. Ja sit se on jo niinku... Niin, toi on ihan yleinen ongelma. Se on tosi monella. Ja se on myös DJ:llä on monilla semmoinen ongelma, että tavallaan, että mun pitää nyt miksaa hyvin. Jos tulee pienikin virhe, niin tavallaan, että no ei tästä tule nyt yhtään mitään. Mä oon ihan paska. Mutta siis mä oon taas sitä mieltä, että jos miksaus on virheetön täysin, se on huono. Niin se kuulostaa siltä, että se on nauhoitettu etukäteen. Nimenomaan. Se kuuluu live-miksaamiseen se, että sä et ehkä kuule kaikkea kunnolla ja yksi monitori pätkii ja toinen räjähtää ja yksi oksentaa tuolla ja yksi kusee tuolla. Niin sitten se kuuluu ei siihen. Ei musta tarvitse puhua. Niin, ei muutenkaan. Ja sitten tavallaan se, että sä oot itse niin fiiliksi siitä soittamisesta, jotta sun ei ole tarkoituskaan keskittyä 200%, jotta ei tule millinkään virhettä. Musta on hyvä, jos tulee millinkin virhe. Saa tulla. Rohkeasti. Joo. Ei se ole niin vakavaa. Nyt mulla tuli monta kysymystä. Okei, anna tulla. Mitä mieltä sä oot siitä, kun mä tykkään tehdä silleen, kaikki ei tykkää siitä, että mä teen silleen. Ei silloin väliä, mitä muut tykkää. Niin, joskus ihan vuonna 90 tai jotain, niin mun ystäväni niin toi mulle Lontoosta mixtapein, mikä oli radiosta nauhoitettu. Ja siinä sanottiin vaan väliin, että se niinku monotoninen, vitun hyvä biisi. 91 pakko olla, koska siinä on Mobbing Ghost Amfetamin Mix. Oi, se on hyvä. Mulla on se edesin, kun se Mobbing Ghost. Joo, niin, niin siinä sanoo vaan se Day, että nice. Eikä mitään muuta. Okei. Ja sit jossain vaiheessa niinku vitun hyvää soundia niinku koko ajan. Ja sit sanoo, this is, listen. Eikä mitään muuta, mutta niinku mä tykkään niinku puhua yleisölle. Joo. Vaikka soittaakin tuollaista mukaan, niin välillä mikki on alas. Ja näin poispäin. Ja sit niinku sanoo vaan jonkun, mitä nyt päähän pälkähtää. Niin, joo. Niin mä ymmärrän sen, että jos se nauhoitetaan ja joku haluaa sen kuunnella, niin sit niitä rupeaa vituttaa jossain vaiheessa. Mä lässyttänyt jotain sinne väliin, mutta sillä hetkellä kun se tapahtuu. Joo. Niin se yleensä toimii aika. Joo. Mä oon, siis tossa voidaan olla montaa mieltä ja mun mielestä tossa asiassa ei ole oikeaa ja väärää, että se on mielipidekysymys, mutta tavallaan se, että mä oon itse sitä mieltä, että live-tilanteeseen sopii hyvin tai tommoselle keikalle se, että sitä mikkiä huudetaan, koska se nostattaa jengin fiilistä. Sitten se on totta nauhoitettuna, kun sä kuuntelet kotona. Sitten se huuto kuuluu joka niin sulla häiriintyy se biisin. Ja varsinkin, jos sä huudat jonkin melodian päälle koko ajan. Niin kun ihminen tavallaan, että nyt on se hyvä biisi, mun lempibiisi, mä haluan kuulla tämän melodian, sit sä huudat koko ajan siihen päälle, niin se sama fiilis ei välity siellä kotona 4 seinän sisällä, kun sä tuijotat sitä salkkareita, kuin se, että sä oot siellä keikalla. Juuri näin. Et siinä sopii musta paremmin. Kyllä mä yritän niinku kohdat kuitenkin, ja sitten kun mä tykkään silleen hyppäillä paikasta toiseen illan aikana, eli viedä tunnelmasta toiseen, niin mä tykkään vaan laittaa musan pois ja sitten höpötellä vaikka säästäisiin vähän aikaa ja sitten pamauttaa seuraava biisi, jolloin lähdetään ihan eri rytmiin. Joo, kyllä. Että se on sitten varsinkin tällaisilla keikoilla, missä sulla on niinku tunti tai puolitoista aikaa soittaa, niin ethän sä kerkeä rakentaa tarinaa siinä ajassa. Niin, no, se on vähän sitten, että mitä soundia soittaa ja sitten se on vähän siitäkin, että miten sä soitat. Periaatteessa kerkii rakentaa, jos haluaa, mutta sitten riippuu vähän myös siitä, että minkälaista tarinaa sä haluat kertoa. Kun se on aina mun mielestä hyvä se juttu, ja se mun mielestä olisi monen DJ:nkin hyvä muistaa, että se on kuulijan korvassa se, miltä se kuulostaa. Jos tavallaan sä teet jonkun mokan vaikka DJ:nä, ei välttämättä se kuulija edes tiedä, että sun oli tarkoitus tehdä eri tavalla, jolloin ei siitä kannata ottaa liikaa ressiä. Tavallaan just se, että miten sä teet sitä tarinaa, se voi kuulostaa toisen korvassa ihan toiselta kuin se, mitä sä olet tarkoittanut. Mut kyllä sä silloin itse tiedät kuitenkin, jos sä oot ryssin. Joo, sä tiedät. Mutta sitten tavallaan se, että sä itse vaan sen tiedät. Todennäköisesti moni muu ei edes tiedä sitä. Musta oli ihanaa silloin nuuttiaikoina, kun sai soittaa koko illan yksin ja jengi pystyi, sit kun ne oppi luottaa. Joo. Niin mä aloitin jollain mässivätäkillä, jossain soittiin siitänkkiä ja sitten kuitenkin niinku... Mikä siitänkki? Tripperi, Nightmare-sarja, ei kun ne 2 ekaa oli. 2 ekaa, keltainen ja...
musta. Toi ei kun valkoinen, Walk on Base on toka se lila ja sitten mikäs se valkoinen oli? Ei kun CD, se on musta, keltainen ja ruskea. No en mä soita CD:tä. Mä oon DJ. Mulla on ne CD. Niin, joo. Niin. Mut siis joo. Joo, kyllä. Mut siis ne kaksi ekaa. Mut ekalla on Nightmares on Reality. Joo, siis Joo. joo. Säplätty muistaakseni Painajainen M Streetistä. No yllätysten jysäys. Joo. Niin. Nightmares on Reality. Ding! Niin siis kyllä mäkin, no joo, siis kyllä mäkin tuolla on ollut. Joo. Mutta siis tälleen niin kuin Lahti on kuitenkin reilu 100 000 tyyppiä täällä asuu. Niin ja ainoa klubi, niin mun piti hoitaa hip-hopista Housen, Niin kaikki. drum and bassit, teknot ja kaikki. Niin se oli ihanaa, että sitten jossain vaiheessa mä rupesin delegoimaan, että soittakaa te nyt. Siis niin kuin silleen, että jokainen ottaa niin kuin oman jutun haltuun. Joo. Mulle jäi House, mutta nykyään mä oon ihan diskotyyppi. Okei. Tai siis noit edittejä. Mä tykkään niinku, helvetin taitavista editoiduista diskobiiseistä, mikä tulee kuitenkin 303 sinne hiipiin. Acid soundi. Joo, se on. Kaikki ei välttämättä ymmärrä, mistä mä puhun tällä hetkellä, mutta se on todennäköisesti. 303 on klassikko soundi. Siis silleen tyyli, kun sitä voi käyttää silleen niinku rajusti ja sitä voi käyttää tyylikkäästi. Sitä voi käyttää ihan miten vaan, joo. Se on vähän niinku sähkökitara. Se on monipuolinen, vaikka se kuulostaa, että se on aika yksioikoinen, mutta ei se ole. Niin, ja sitten Se on niinku yhden tyyppinen soundi. Ei tästä ole montaa vuotta, kun oli jo Suomen TV:ssä TV-mainoksessa niin kuin Acid Soundeista. Mä olin silleen, että perse, mitä tässä vittu oikein tapahtuu. Mutta Konemusa on vähän valtavirtaistunut. Sitä käytetään nykyään, koneita käytetään niin monen ihan normaali bändi, mikä ei ole konemusa bändikään, niin ne käyttää koneita. Niitä on, joo, niin käyttääkin. Siis mä Siis tosi kyllä, paljon. Mä ikävä kyllä en nyt muista, mutta yksi joku arvostamani bändi niin oli kans silleen niin kuin käyttänyt tosi paljon koneita. Niin Niin no jos lähtee ihan siitä, että muun muassa Halo Helsinki käyttää koneita. no nythän ne tekee jo konemusaa. Nyt se tekee ihan elektro-tyyliä, ne jätkät. Elektrotyyliä, mutta niinku pop-musiikki. Mä oon yrittänyt tykätä, anteeksi vaan kaikille, ketkä tykkää, mutta niinku mä oon käynyt kuuntelemaan niitä, mutta niinku ne on silleen niinku edelleenkin 5 vuotta mun mielestä jäljessä. Se on tosi harvi, mutta ihan hienoa, että yrittävät. Joo, kyllä. Näin on. Että niinku siitä pisteet kuitenkin. Tuottajalla asiaa. Joo, tähän voisi lopetella. Kysytään, että minkä takia Neoli on Lahdessa. Mitä sä täällä teet? Mä tulin ihan paskaa. Ei, kun Joo, siis tänään on hieno DJ Academy. Ja tänään on sitten se kerta, missä mä oon mukana. Mä olin viime vuonnakin ja se on mulle tosi hieno juttu. Arvostan tosi paljon. On kiva jakaa sitä oppia ja tietoa, mitä itse on saanut, niin jakaa sitä eteenpäin, se on se pointti. Niin sitten tavallaan kerron miksaamisesta ja näytän miksaamista ja opetan miksaamisesta ja vähän siitä, että mitä DJ-olo on. Niin se on mulle aina hieno juttu, että mä pystyn jakaa sitä ja haluankin jakaa. Mä en ole missään nimessä koskaan mä oon ollut vastaan aina sitä, että meidän pitäisi, varsinkin Suomikin, pieni maa, että me oltaisiin jotenkin vastaan toisiamme tai me jotenkin niin pidettäisiin itsestämme niin kiinni, että mä en voi sulle kertoa sitä, mä en voi sulle kertoa tätä. Mun mielestä pitäisi vaan jakaa tietoa ja yhdessä nauttia tästä konemusiikin ihanuudesta, mikä meillä on saatavilla maailmassa. Mun on pakko sanoa tähän loppuun vielä. Tiedätkö, että mä oon elänyt sitä aikaa, kun mun piti ostaa tarra. Kun mä löysin jonkun hyvän biisin, mä tiesin, että tästä tulee jätti, mutta kun mulla oli Olan kautta kurkkijoita, ketkä olisi ostanut sen seuraavan päivän, niin näin myöskin tapahtui. Joo. Niin piti liimata vaan silleen, että sä saat pitää sen yhden biisin edes hetken aikaa itselläsi. Joo. Niin mutta siis mä oon järjestänyt kans DJ-kursseja. Tosi kiva, että sä pääsit käymään. Kiitos kun sain Oli tulla. hieno jutella. Kiitos kun sain tulla. Kiitos. Kiitos.